Amen. Ja kiitos Elisabet. Aloitetaan tänään Johanneksen evankelimin yhdeksännestä luvusta, jakeesta yksi. Jatkaessaan matkaa, Jeesus näki miehen, joka oli syntymästään saakka sokea. Tämän tekstin luettuani pysähdyin heti tuohon ensimmäiseen jakeeseen. Jatkaessaan matkaa, Jeesus näki. Jeesus näki tuon miehen ja tuon miehen tarpeen ennen kuin tuo mies oli sanonut yhtään mitään. Jeesus oli juuri poistumassa temppelistä, jossa ihmiset keräsivät kiviä ja olivat vihaisia häntä kohtaan. Jos Jeesus olisi ollut tavallinen ihminen, ehkä hän ei olisi huomannut tuota sokeaa. Mutta raamattu todistaa meille: Jeesus näki tuon miehen. Psalmissa 94 jakeessa 9 sanotaan: Hän joka on luonut korvan, hänkö ei kuule? Hän joka on tehnyt silmän, hänkö ei näe? Jumala näki tuon miehen ja hän näkee sinut. Yksi Jumalan nimistä on Elroi, joka merkitsee Jumala, joka näkee. Meillä on Jumala, joka näkee. Kun olin kotona, niin voimakkaasti laskeutui sydämelleni, että tätä lähetystä seuraa ihminen, joka ajattelee, että kukaan ei näe, mitä minä teen. Ja voin jatkaa tätä samalla tavalla, enkä jää kiinni sinulle haluan sanoa, El Roi, Jumala joka näkee. Hän on aina nähnyt sinut. Yksi päivä on hänen edessään kuin tuhat vuotta ja tuhat vuotta kuin yksi päivä. Tällä tarkoitan sitä, että Jumala on nähnyt sinut jo elämäsi alkuhetkillä aina päästin päivään saakka. Sinä et ole ollut, etkä ole koskaan piilossa Jumalalta. Hän on nähnyt myös sinun mietteesi ja yksinäisyytesi. Hän on nähnyt sen, kuinka et päästä lähellesi ketään, koska pelkäät läheisyyttä kokemustesi myötä. Hän näki, kuinka sinua hyväksi käytettiin. Kun sinut petettiin, kun olit orja omassa talossasi. Hän näki, kuinka kuljit erämaassa ilman vettä, ja kaikki muistutti kuolemaa ympärilläsi. Mutta sinä et nähnyt sitä, mitä hän näki. Hän näki sinut. Hän on aina nähnyt sinut, silloinkin kun luulit kulkevasi yksin. Jeesus on juuri nyt lähellä sinua. Sinä tunnet hänen läsnäolonsa, myötätuntonsa ja rakkautensa. Vaikka elämäsi ei hetkessä muutu, niin sinä muutut. Hän antaa sinulle näkökyvyn ja, katso, ja että voit katsoa asioita, eri näkökulmasta, taivaan perspektiivistä. Olet kysynyt, että miksi ja missä on Jumala, joka vaikuttaa sinun parhaaksesi. Uskotko, mitä roomalaiskirjeen kahdeksas luku ja 28 sanoo? Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Syntymästään saakka sokea mies sai vastauksen kysymyksiinsä. Opetuslapset kysyivät Jeesukselta, kuka teki syntiä, hänkö vai hänen vanhempansa, että hän sokeana syntyi? Mitä Jeesus vastaa? Ei hän. Eikä hänen vanhempansa, vaan tämä näin on tapahtunut, jotta Jumalan teot tulisivat hänessä julki. Jumala tietää, miksi jonkun toisen osa on vaikeampi kuin toisen. Meidän ei tule spekuloida, miksi jollekin käy elämässä noin. Mitä Jeesus teki? Jeesus sylkäisi maahan, teki syljestä tahnaa ja siveli sillä miehen silmät ja sanoi, mene siiloan altaalle. Kansan käsityksen mukaan sylki sisälti lääkitsevää ainetta. Siiloan altaalla on vertauskuvallinen merkitys. Siiloan, siiloan merkitsee lähetet lähetetty on eräs Messiaan nimistä. Kun Jeesus käskee tuota sokeaa menemään siiloan altaalle, tuo sokea saa aivan kuin uskon kosketuskohdan. Itse asiassa Jeesus kutsuu häntä luoksensa. Toiseksi Jeesus puhuu sillä tavalla, jotta tuo mies voi uskoa. Jeesus on todellinen siilun paino. Hän lähestyy ihmistä yksilöllisesti, jotta hän voisi uskoa. Ja totta on, että Jeesuksen lähestyminen ei kaikille sovi ollenkaan. Tuo mies saa uskon kosketuskohdan. Hän lähtee siiluaan altaalle, lähetetyn luo. Minun sydämeni on jo siellä. Olen aina Herran kasvojen edessä. Jeesus näkee meidän heikkoutemme. Hän on heikkojen auttaja, yksinäisten ystävä ja syntisten vapaataja. Jeesus ilmestyi tuon miehen heikkouteen. Uskotko Jumalaan, joka tulee sinne, missä on heikkoutta, hätää, kipua ja tuskaa? Mä olin viikko sitten perjantaina, toista viikkoa sitten erään oululaisen sisaren kanssa kahville. Ja hän sanoi minulle, että hän ei enää kysy, kysyi Jumalalta miksi. Ja minä sanoin, että minäkään en ole näiden kolmen vuoden jälkeen enää kysynyt miksi. Minä olen lakannut kysymästä. Minä sanon Herralle, tapahtukoon niin kuin sinä sanoit. Raamatussa on toinen kertomus sokeasta partimeuksesta, joka huutaa, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Kyrie eleissön, Herra armahda. Olkoon tämä meidän kaikkien vilpitön rukous. Yhteen aikaan syksyllä, aina kun mä laskin yhtä mäkeä alas ennen töihin minussa, mä aina sanoin, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja mä sanoin sen sydämestäni, en huulilla. Ja Jumala on kuullut sen rukouksen. Armahda minua, armahda Suomen kansaa, armahda niitä, jotka ovat sodassa ja jotka omassa elämässä pelkäävät. Tiedättekö mitä me nyt tarvitsemme? Me tarvitsemme näkökykyä. Me tarvitsemme uuden vision Jumalan kaikkivaltiudesta. Mies meni altaalle, peseytyi ja palasi näkevänä. Herra oli parantanut hänen fyysisen näkökykynsä, eikä ainoastaan sitä, vaan hänen hengellinen näkökykynsä avautui. Myöhemmin tuo mies joutui variseusten tentattavaksi ja hän vastaa heille näin. Merkillistä, mies vastasi. Te ette tiedä, mistä hän on ja kuitenkin hän on antanut minulle näköni. Kaikkihan me tiedämme, että Jumala ei kuuntele syntisiä, mutta sellaisia hän kuulee, jotka kunnioittavat häntä. Ja elävät hänen tahtonsa mukaisesti. Ja tuo mies jatkaa. Ikipäivinä ei ole kuultu, että joku olisi avannut sokeana syntyneen silmät. Jos hän ei olisi Jumalan mies, hän ei olisi pystynyt sellaiseen. Jos hän ei olisi Jumalan mies, niin hän ei olisi pystynyt sellaiseen, sanoo tuo mies. Mutta tiedättekö, raamattu kansalle kääntää sen näin. Ellei hän olisi Jumalasta, hän ei voisi tehdä mitään. Ja tuo jäi mua puhuttelemaan, että ellei hän olisi Jumalasta. Jumala haluaa sanoa meillekin, että ellemme me olisi Jumalasta, me emme voisi tehdä mitään. Sillä ilman Jeesusta me emme mitään voi. Mutta hänen kanssaan me voimme tehdä samoja tekoja, mitä Hänkin teki. Mitä variseukset tekivät ajoivat tuon miehen ulos. Näin voi joskus käydä. Raamattu kertoo meille, että Jeesus sai kuulla, että tuo mies oli ajettu ulos. Ja tavatessaan tämän Jeesus kysyy häneltä, uskotko ihmisen poikaan. Herra, kuka hän on? Mies kysyi. Sanoi, jotta voisin uskoa. Jeesus sanoi, sinä olet hänet nähnyt. Hän on tässä, joka puhuu kanssasi. Minä uskon, Herra, mies sanoi, ja lankesi maahan hänen eteensä. Ajattele, mitä tuo mies sanoo. Sanoi, jotta voisin uskoa. Tiedättekö, tämä on kansan huuto. Ja tämä on kansojen huuto ympärillä maailmaa. Sanokaa, jotta voisimme uskoa. Jos me ei puhuta, niin kivetkin alkaa huutamaan. Tämä on sanoma seurakunnalle. Sanon, sano, jotta voisin uskoa. Maailma on sokean miehen tilassa. Näkökyky puuttuu. Euroopassa valitsee epävakaus, joka tulee myös tiedotusvälineiden kautta kotiimme ja kaiken lisäksi myös kukkaroomme. Tämä vaikuttaa meidän mielenlaatuumme ja tilamme. Itse varma Eurooppa on epävarmuuden edessä. Mutta tiedättekö, mistä löytyy Se löytyy Jumalan sanasta Jesajan kirjan 33. luku, ja kuusi. Hän on sinun aikojesi vahva turva, runsas apu, viisaus ja ymmärrys. Herran pelko on oleva Siionin aar. kun minä huolehdin, että miten hän minä pärjään ja saan velkani maksettua, niin kahden viikon sisällä neljä ihmistä toisista tietämättään antoivat lupauksen rahalähetyksestä. Olin aivan hämmästynyt ja kysyin herralta monta päivää. Herra, mitä sinä haluat puhua minulle Tämän kautta. Mä viisi niistä rahoista veisaan, vaikka nekin ovat tarpeellisia, mutta mulle tuli semmoinen mieli, että Jumala, mitä sä haluat puhua mulle näiden rahojen kautta? Kyllä Jumala puhuu. Hän vastasi yön hiljaisuudessa: Ritva, mietipä vähän. Ja näin edessäni ihmeellisen asian raamatusta Mooses palavan pensaan äärellä Miksi pensas ei pala? Miten se pa lakkaisi palaamasta, koska Jumala oli siinä pensaassa? Mooses näki palavassa pensaassa Jeesuksen proeksistentiaalisessa muodossa. Eli Mooses katseli tuota pensasta. Miksi pensas ei palaa? Jumala on tuli. Jumala on tuli ja hän on Jumala tänään. Hän ei ole vain raamatun lehdillä oleva Jumala. Hän on Abrahamin, Jaakobin ja Iisakin Jumala, mutta hän on myös sinun Jumalasi. Ja hän on tullut tulta heittämään tulta, tulta, tulta taivahan. Sieluja me voitamme hengen voimalla. Meidän pitää uskoa siihen, että Jumala on kaikki valtias. Ja meidän pitää nöyrästi rukoilla. Jumala avaa meidän silmämme näkemään. Anna meille uusi näkökyky, Herra. Anna meidän uskoa ja luottaa siihen, että sinä olet kaikki valtiassa. Muista, että sinä olet kuninkaan lapsi, et kerjäläinen. Jeesuksessa on kaikki ne rikkaudet, joita sinä tarvitset matkallasi. Kun Jeesus lähetti opetuslapset matkaan ilman kukkaroa, hän kysyi, heiltä heidän palatessaan, puuttuiko teiltä mitään? Ja opetuslapset vastaavat, Herra, ei mitään. Sinä voit kaiken hänessä, joka sinua vahvistaa. Johtakoon hän sinua niin kuin haluaa. Uskallatko sinä sanoa Marian tavoin, tapahtukoon minulle niin kuin sinä sanot. Mä rukoilin syksyllä, että Herra armaada. Nyt kun mä laskeudun mäkeä, sitä samaa mäkeä alas, kun mä lähden töihin, mä sanon joka aamu, Herra, johdata minua. Herra kulkee edellä. Hän ei piiskaa laumaa takapäin. Jeesus kulkee itse edellä ja näyttää esimerkkiä. Meidän kohtalo Suomen kohtalo, Euroopan ja maailman kohtalo, se ei ole ihmisten käsissä, vaan se on Jumalan kädessä. Se on korkeimman kädessä ja mä haastan sinua rukoilemaan. Ja rukoile näkökykyä ja rukoile sitä, että osaisit olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Rukoile johdatusta. Herra, johdata minun askeleeni niin, että olisin siellä, silloin siellä, kun minua tarvitaan. Jos et pääse yhdessä muiden kanssa rukoilemaan, niin rukoile kotona. Ole hengessä palaava, sillä sinä voit vaikuttaa asioiden kulkuun. Kun me rukoillaan, niin me ei olla kohtalon armoilla vaan Jumala johtaa meitä. Hän sanoo sanos, sanassa Jeremian kirjassa, minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Kun Sodoma ja Komorran hävityksestä oli annettu varoitus, Abraham vetoaa Jumalalle, Jumalaan. Aiotko sinä tuhota vanhuskaan yhdessä jumalattoman kanssa? Entä jos kaupungissa on 50 hurskasta, tuhoatko sen silloinkin? Etkö armahtaisi tuota paikkaa noiden 50 oikeamielisen tähden? Jumala lupaa armahtaa kaupungin, jos Abrahamin mainitsema määrä löytyy. Abraham jatkaa kaupan tekoa. Herra entä 45 Jumala antaa lupauksen. Sitten Abraham sanoo 40 30 20 ja 10. Sen jälkeen Jumala poistuu paikalta. Ja joka kerta Jumala vastasi Abrahamin pyyntöön luvaten säästää vanhuskat. Niinpä Jumala lähettää enkelinsä tarkistamaan Sodoman ja Komoran tilanteen. Kävi ilmi, että kaupungissa vallinnut mattomuus oli juuri niin pahaa kuin Jumalalle oli kerrottu. Enkelit eivät löytäneet kaupungista Abrahamin mainitsemaa kymmentä vanhuskasta. Ja Abraham hätääntyy veljenpoikansa poikansa puolesta. Oliko Abrahamin esirukous näiden kaupunkien puolesta turhaa? Ei, sillä raamattu jatkaa. Jumala muisti Abrahamia ja johdatti Lootin perheineen pois hävityksen keskeltä. Mutta mitä tapahtui Lootin vaimolle? Jumala oli sanonut, että lähtekää kiireesti. Älkääkä katsoko taaksenne vaimo katsoi taakseen ja muuttui suolapatsaaksi. Mä olen monta kertaa miettinyt, että miksi tuo vaimo katsoi taakseen, vaikka Jumala oli sanonut, että älkää katsoko taaksenne. Oliko siellä Sodomassa jotakin, jota hän halusi vielä kerran nähdä? Tiedättekö, että Jumala on tarkka, jos hän antaa oikein tarkan ohjeen? Ja tänä päivänä hän sanoo sinulle, älä katso taaksesi. Älä katso taaksesi, ettet et jähmety elämässä. Äläkä, äläkä turhaan niin tähyä liikaa sinne tulevaisuuteen. Äläkä suunnittele niin paljon itse, koska suunnitelma on tehty jo taivaassa. Rukoile, että sä löydät sen suunnitelman. Mä sain torstaina tämän tekstin sitten yöllä tämän oivan opetuksen jälkeen, jonka mä sain silloin illalla. Mä menin nimittäin hoitamaan kahta lasta, kolme- ja kuusi vuotiasta Ja mä olin ajatellut, että mä panen mahdollisimman aikaisin nukkumaan, että mä alan sitten tekemään tämän päivän tekstiä. No arvatkaa, kuka nukahti ensimmäisenä. Se olin minä. Mutta Jumala herätti mut puoli kolmelta ylös. Ja siitä mä sitten kolmesta kuuteen valmistelin tämän tekstin. Mutta sitä ennen, mitä tapahtui sitä ennen, mulla oli kaksi lasta, ne kolme ja kuusi vuotiaat, ja ne sanoivat, että he tahtovat maalata. Ja minä annoin heille sitten pensselit ja värit ja paperit ja sanoin, että maalatkaa pois ja hain vettä. Ja istuin Sohvalle ja aloin lukemaan kännykästä uutisia. Ja mä hetken päästä huomaan, että puolet olohuoneen lattiasta on maalattu ja seinääkin. Ja mä hain keittiöstä rätin ja alan torumaan niitä lapsia, niin tämä kuusivuotias sanoi minulle että tiukasti, että se oli sinun syytäsi, siis minun, että sinä et katsonut meidän perään. Sinä luit vain kännykkää, että mihin sinä katsoit. Ja tässäpä tulikin kuulkaa saarnan aihe. Näkökyky puuttui. Minä katsoin väärään paikkaan. Se lapsi oli ihan oikeassa tätä ei olisi tapahtunut. Ei ne lapset tahallaan sotkinut sitä lattia, vaan ne vei niin märkiä piirustuksia ja väriä sinne lattia, että se imeytyi siihen lattia. Ja sitten kun ne kuljetti niitä maalauksia, niin samalla vahingossa kävi seinääkin. Ja sitten tulee minä Rätin kanssa ja alan torumaan, että ettekö te nyt ymmärrä, että paperi maalaamista varten. Mutta kyllä lapset ymmärsi. Minä en katsonut. Ens. Se oli sinun syysi. Sinä et katsonut meidän perään. Ja tiedättekö mitä? Mä ajattelen, että ja vielä kuuluu se minun oma opetus, että lapsia ei kasvateta kännykkäkädessä. Niin, ajatelkaapa. Tuo lapsi lainaa minun sanojani. Lasten suusta kuulee muuten totuuden itsestäänkin. Hän on, ja mä niin ajattelin, että Jumala ei ole koskaan tämmöinen niin kuin minä. Ei se katoa lasten perään, eikä se lue taivaassa kännykkää, vaan se seuraa tarkasti meitä. Että tuota, ja Jumala voi antaa meille sitä jumalallista näkökykyä, että mekin opitaan katsomaan asioita hengen silmin. Tiedättekö, mitä psalmissa 53 jakeessa 3 sanotaan? Jumala katsoo taivaasta maan ihmisiin. Hän tutkii, onko kellään ymmärrystä onko ketään, joka etsii Jumalaa. Jumala katsoo taivaasta maan ihmiseen ja hän näkee sinut. El Roi, Jumala joka näkee. Ja hän on Jumala, joka haluaa antaa näkökykyä. Sinä voit saada uuden näkökykyn. Silloin et purnaa rätti kädessä, että kun sotkitte koko olohuoneen lattian. Vaan sä katsot elämää ihan toisesta perspektiivistä, sä olisit voinut sanoa Herra, tästähän vasta aihe tuli, puhum tuli puhumiseen. Että, että Aina niin katsoa niitä Jumalan mahdollisuuksia ja uusia. Me saa aivan erilainen näkökyky koko elämään. Kun Jumala saa vallata ja antaa meille uutta näkökykyä. Ja tiettekö, että hengellinen näkökyky on yksi kaikista arvokkaimmista lahjoista, mitä ihminen voi saada. Ja kuitenkin se niin harvalle kelpaa. Tiedättekö, kun me ollaan, jos meillä on hengellinen näkökyky, niin me ollaan luovia ja me nähdään mahdollisuuksia. Me ei katsota niitä, että mitä meillä ei ole, vaan me asioidaan niillä, mitä meillä on. Ilmestyskirja viidennessä luvussa on kuvattu istuin salista. Ja yhdeksännessä jakeessa sanotaan Jeesuksesta näin. Sinä olet verelläsi ostanut ihmisiä kaikista heimoista, kaikista kielistä, kansoista ja maasta. Se on valtava päivä, kun koittaa se päivä että kaikista kielistä ja kansoista ja maista kokoonnutaan Kristuksen eteen taivaaseen. Kaikki vajaa lakkaa. Me saamme nähdä Jeesuksen kasvoista kasvoihin. Se on valtava päivä, kun saa nähdä vapahtajan kasvot. Kun tuo sokea mies sai nähdä vapahtajan kasvot, kun hän sai tiedon, että Jeesus on ihmisen poika, hän lankeaa maahan Jeesuksen eteen ja sanoo, minä uskon, Herra. Kun Jeesus kysyy, uskotko ihmisen poikaan, tuo mies sanoo, Herra, kuka hän on? Sano, jotta voisin uskoa. Mä muistutan teitä edelleenkin. Sanoi, jotta voisin uskoa. Oli varmasti ihmeellistä katsoa parantajan kasvoja. Parannuttuaan tuo mies oli saanut nähdä vanhempiensa hämmentyneet ja variseusten vihaiset katseet ja muita kasvoja kaiken tuon väliltä. Mutta Jeesuksen kasvot olivat erilaiset. Jeesuksen kasvot sädehtivät rakkautta, puhtautta, armoa ja myötätuntoa. Erässä hengellisessä laulussa sanotaan Jeesuksesta sattuvasti näin. Toiset jos hylkäävät kasvosi lempeät, puoleeni kääntyvät rohkaisemaan. Jeesus haluaa rohkaista sinua, joka hapuilet hänen puoleensa. Olet kulkenut pimeässä sokean miehen tavoin ja etsinyt hapuilen häntä, joka kenties voisi sinua auttaa. Pyhä henki kirkastaa sinulle Kristuksen todelliset kasvot. Sinä voit olla kuin tuo sokea mies tien sivussa. Mutta Jeesus näkee sinut. Hän on aina nähnyt sinut. Tämän kutsun hän antaa kaikille maailman ihmisille. Hän sanoo kaikille: Minä näen sinut. Minä olen aina nähnyt sinut. Sinä et ole syrjässä. Apostolien tekojen 17. luku jäi 26 sanoo, yhdestä ihmisestä hän on luonut koko ihmissuun. Kaikki kansat asumaan eri puolilla maan päällä. Hän on säätänyt niille määräajat ja asumisen rajat, jotta ihmiset etsivisivät Jumalaa ja kenties hapuilen löytäisivät hänen. Jumala haluaa, että sinä etsit häntä. Sinulle on asetettu ajat ja asumisen rajat. Miten sinä käytät tämän kaiken? Minulle sanoi kerran eräs ihmisen, että eikö sinunkin pitäisi lopettaa tuo saarnaaminen. Minä sanoin, että nythän minä vasta olen aloittanut että olen antanut Jumalalle lupauksen Semper Fi. Kun Napoleonin sotilas näki keisarin, hän löi kätensä lippaan ja jalat tällain yhteen ja sanoi Semper Fi, uskollinen kuolemaan asti. Ajatelkaa, jos sotilas sanoo keisarille näin, niin eikö meidän pitäisi sanoa kuninkaiden kuninkaalle ja herrojen herralle Semper Fi, uskollinen kuolemaan asti. Tiedättekö, että mulla on näkyy, Mulla on semmoinen näky, että Jumalan armeija nousee vaikka tuhkan keskeltä. Ja korottaa Jeesuksen nimeä kaikille kansoille. Maaperä on valmistettu olosuhteiden kautta ja työntekijöitä kutsutaan elopellolle. Kynnä ja kylvä vielä saat leikata. Taivaan isä antaa jollekin kultaisen sirpin ja pienemmän pellon. Toisen leikkaajan sirpi, sirppi on ruostunut käytön puutteesta. Älä katso ruostetta. Sinä saat uudet työvälineet. Ota vakkasesi, siemenet annetaan taivaasta. Kylvä Jumalan sanaa sanoin, lauluin, ja teoin. Et voi koskaan tuntea itseäsi rikkaammaksi, kun kuljet taivaan isän asioilla. Se on todellista rikkautta, kun saat kulkea hänen askelissaan, olla hänen airuenaan. Pyhä henki kulkekoon sinun opastajanasi. Hän tulee johdattamaan sinun polkusi ja mä muistutan sinua, Älä suunnittele niin paljon itse. Kaikki on suunniteltu taivaassa. Kuinka löytää tuun suunnitelman? Rukoilemalla ja mietiskelemällä Jumalan sanaa. Mä en lue koskaan sanaa sillä tavalla, että mä luen sitä pitkästi. Mulla saattaa olla yksi raamatun lause, joka soi mun sydämessä monta päivää. Herra, mitä sä tällä tarkoitat. Ja kun mä rukoilen ja pyydän, niin Pyhä Henki avaa kyllä sen paikan. Puhu vähemmän ja kuuntele enemmän. Vaikeaa ekstroverteille, mutta Jeesus haluaa sinut lähelleen. Uskotko sinä ihmisen poikaan? Sanoi, jotta voisin uskoa. Hiljaisuudessa Pyhä Henki avaa hengen silmäsi näkemään sokean tien laidassa. Avaa sinun korvasi kuulemaan, mitä Herra haluaa puhua tälle ihmiselle. Lopuksi haluan muistuttaa meitä kaikkia. Sitä meitä luetaan kuin avointa kirjaa. Meitä luetaan taivaasta ja ihmiset lukevat meitä. Mä sanon teille yhden paikan roomalaiskirjeestä, 12. luku jäi kymmenen. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellämielisiä toisianne kohtaan. Toinen toistenne kunnioituksessa kilpailkaa keskenänne. Maailma tuntee meidät Jumalan lapsiksi, kun rakastamme toisiamme. Rakkaus pitää toista parempana kuin itseään. Se ei kadehdi toisen osaa, koska kaikki saavat osansa Jumalalta. Se iloitsee, kun toinen menestyy. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellämielisiä toisianne kohtaan. Koin pari vuotta sitten täällä lavalla laulaessani, että kansaa tulee Jeesuksen ristin juurelle. Näin aivan kuin hengen silmin, että he kävelevät nukkavieruissa vaatteissaan. Ja monet heistä ontuivat. He tulivat ontuen ristin juurelle. Kun he tulevat, oletko sinä valmis ottamaan heidät vastaan kuninkaan lapsina? He tarvitsevat paljon hoitoa. Mitä pienempi lapsi, sitä enemmän hän tarvitsee syliä, sitä perään katsomista ja rakkautta. Ettei maalata puolta olohuoneen lattiaa siinä sivussa. Lapset ovat luovia. Maalausalustaksi käy sekä paperi, lattia että seinä. Missä ovat sinun silmäsi? mihin sinä katsot. Jeesus ei seiso rätti kädessä sinun edessäsi ja pärpätä mitä kaikkea teit. Hän, kulkee sinun edelläsi ja johtaa esimerkillä. Hän kulkee koko matkan kanssasi. Hän on edelleenkin Jumala, Elroi, Jumala, joka näkee. Amen. Siirrymme ehtoollisen viettoon ja Hannu Hietanen tulee lukemaan meille ehtoollisen asetussanat. Kiitos Ritva tästä voimakkaasta Jumalan sanan julistuksesta. Se on jäänyt ja jää meidän sydämiimme soimaan. Pyydän tänne kanssani jak ehtoollisen jakajat. Sieltä avustajia pyydän että meitä on neljä, viisi kappaletta täällä. Ja ennen kuin luen ehtoollisasetus sanat, pyydän, että seurakunta jää tämän kokouksen jälkeen aloilleen. Emme lähde pitkin vetävin askelin pois täältä. Minulla on hyvin tärkeä ilmoitus liittyen meidän mahdolliseen uuteen työntekijäehdokkaaseen. Eli ollaan kuulolla loppuun asti. Jumalan sana täältä Paavalin ensimmäisestä kirjeestä, sen luvusta 11, jakeesta 23. Sillä minä olen saanut Herralta sen, minkä myös olen teille tiedoksi antanut, että Herra Jeesus sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti, mursi ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne annetaan, tehkää tämä minun muistokseni. Joo, kiitos elävä Jumala. Herra. Kiitos, että pyhästä hetkestä saamme muistella sinun kuolemaasi, joka on meille ihan kaikkiseksi elävä. Sinun suuren rakkautesi tähden, sinun ruumisi murrettiin meidän edestä. Kiitos, elävä Jumala, että sinä elät tänä päivänä. Me saamme vain muistella sinun kuolemaasi. Kiitos, Herra Jeesus, tästä päivästä. Halleluja. Samoin hän otti myös maljan aterian jälkeen ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni, niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistokseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tämän maljan, te julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Sen tähden, joka kelvottomasti syö tätä leipää tai juo Herran maljan, hän on oleva vikapää Herran ruumiiseen ja vereen. Koetelkoon, siis ihminen itseänsä, ja niin syököön tätä leipää ja juokoon tästä maljasta. Kiitos Jeesus, että vuodatit pyhän veresi meidän tähtemme. Kiitos, että sun veresi kautta, Herra. Meillä on pääsy sinne kaukeen pyhimpään, Herra. Kiitos, että sinä ylös nousit kuolleesta, Herra. Ja kannoit todellakin kaikki meidän syntimme, sairautemme, Herra, ahdistuksemme kolkata ristille. Jeesus, kiitos, että me saadaan siunata tämä viini, jonka nyt nautimme. Herra, kiitos, että se on sinun veresi. Amen. Ehtoollis-tarjottimen keskiössä on alkoholiton vaihtoehto.